Ja siitä lähtee. Huhhuh. Last man standing, hei. Pitkä rivalry takana. 8 viikkoa kulminoituu NXT Championship matsiin. NXT Takeoverissa Last Man Standing matchi Bo Dallas vastaan Diggy Strong. Näillä kavereilla pitkäletti pöksyt on vähän niinku saanut jo semmoista omaa pientä parisuhdetta tässä harjoittaa. Siinä on tullut molemmille voittoa ja molemmille on tullut häviöä ja on ollut backstappausta ja on ollut hyökkäyksiä ja on ollut osia aika kovia matsejakin. Mutta nyt vain yksi mies seisoo tämän matsin jälkeen ja hän tulee olemaan tuleva NXT-mestari. On se sitten reigning, defending tai sitten uusi viime former champion Bo Dallas. Nyt räjähdysmäinen hurraus katsomosta, kun tämänhetkinen hallitseva NXT-mestari hyvin värikkäiden valoshown saattelemana saapuu areenalle. Toinen miehen, mikä tuo kainalo sai sen kainalot hikos onnesta. Ai että. Nyt rupeaa olemaan pay-per-view-materiaaleja. Hei, haluan muistuttaa, että Last Man Standing-matsi kyseessä, eli missä tahansa voi tiputtaa toisen, koska tuomarin täytyy laskea vaan 10, ja jos se on tapahtunut, niin silloin toinen häviää, eli toisen täytyy maata tajuttomana maassa, tai ei päästä jaloilleen 10 sekuntia. Ja siihen saa käyttää tosiaan mitä vaan, jalkaa, käsiä, kehonsa ja aseita ja mitä vaan. Mitään ei ole kielletty. Ja jos molemmilla kummalla tahansa saattaa olla jotain tag team -partnereita, niin näihin matseihin ei ollenkaan tavatonta, että joku saattaisi tulla vähän riehuu avittaan toisia. Mä itse asiassa vähän toivoisin, että tänne tulisi. Okei, pistään taas slowlle momentumi, koska on kyseessä tittelimatsi. Näin muuta kuin turpaa. Oho, tulipas sieltä. Kunnon aloitus. Ja sieltä, fuck, shit. Mä en oo ihan kauhean fani näiden. Jaha, sieltä. Sitten vaan, saman tien pihalle, ei mitään, ei haittaa yhtään. Lähdetään kattoo, että kuka on täällä se äijä. Jaha, mitäs täältä löytyy? Oi, täällä on kaikkea, ai vitsi, hienoa. Täs, ei saamari. Hoo. Ei onnistunut sun hyökkäys. Siitä. Oh, suoraan päähän ja heti on keltainen pää. Roppaan lisää. Oho, vähän ohi. Ja taas. Ei se mitään, uudestaan vaan. Nyt vähän meni menettämään taas tota staminaa vähän tyhmästi noilla kahdella ohi huidotulla. Taas tikkaat. Mitäs mä näillä keksin? Lisää keppejä vaan. Selvä. Oho. Ei, tohon hän toi osu ollenkaan. Oo, mikä kunnon mäiskäys niskoille. Tuo muuten tekisi ihan höpää, tommonen kunnon suflexi, ja tulisi aivan sikanamalle. Mitä sitten? Katsotaas täältä joku tuolta. Tää on ollut aina mukava. Tää läsähtää sillä mukavasti ja kivasti aina. Ai. Ei tunnu misään. Ei vaan kun suojaus pelaa. Ylös sieltä. Oh, DDT.
on a chair. Ai saamari. Now it's gut check time. This has been so exhausting. Three. And he gets back in the ring. Kato, eikö no, ah sieltä kyllä se nousi. Mä mietin hetken jo, että siinäkö se oli. Jaha, mitäs vielä haetaan? Sen näköinen kaveri oli pöydällä, että aikoo löytää sieltä jotain. Ei löytänyt mitään. Mikä mies tämä on? Mä olen sen pöydä. Jaha, mies haki tuoli. Hännessä. Ohohoho. Oi, ai, ai. Lisää vaan. Oi, saamari. Tuosta ei tuohon tikkaiden päälle. Vähän ohi. Ja sieltä. Ei, nyt ollaan käytetty aivan väärin näitä. Meillä on annettuja välineitä täällä, nyt täytyy tehdä jotain suurta tuhoa niillä. Siitä kunnolla pataan. Yleisö on aivan haltioissa. Tänne sieltä. Mä en anna tän loppua näin. Is shot with that foreign object. And now he gets a bit of a reprieve as the official once more begins to count. Man, he's got to dig down deep here if he hopes to make it. Nouse. Nouse. Tänne sieltä. Siis tää kone on aivan sairas. Tääkin vaan pöllyy tosta niinku ei tunnu missään. I hope this is it, King. These guys have done so much harm to each other. I can't tell. Oh, ja verta. Oh, vitsi, Boudala on hajalla. Missä ne tikkaan? Mä oon nyt vihane. Ota siitä. Ai saamari. Tuipa se. Yllärinä. Mulla on täällä tuoli vielä. Sun vanha kaveris, kun sanoo morjes. Noin, ole hyvä. Jaha, viritelläs jotain. Mä koitin niin twist of fateä tohon. Tohon. Ei mä nyt sieltä halua mitään etsiä. No, ei baseball-maillakaan pahaa. Sitäkin voi tarvita. Poudella se ei vaan tipu. Something tells me this won't be good. Tänne sieltä. And we're going back between the ropes. And again the ladder comes into play. Oi. Boy, did he get dropped or what? Ylös. Here we go. The official's counting again. Will it be for the last time? Each time the official counts in this match, he gets closer and closer to that final 10. Right, time's over. Hey, hey, you're seeing it. En ehdi pystyttää tikapuita, muuten sieltä yrittäisin vähän kikkaa, mutta nyt saa käydä ylätolppa. Oh, siitä läpi. Oi. Nyt on ollut ihan vähän raaka matsi. Ei. Oh, ja siihen kooripommi. Ohohoho. Varmaan teki hyvää. Oh, ja siihen vielä uudestaan päälle. Tää on ollut kunnon kidutusta. Ja uudestaan pää siihen. Oho. Jaha. Siitä sitten. Huhhuhhuh. Gets a bit of a reprieve as the official once more begins to count.
Nämä tikkaat on ollut vähän brutaalit. Oi saamari, siis tää on mun toinen signature, tää ihme, millä voi selätellä sillä hienosti pyörimällä, niin tota, se ei nyt oikein aja asiansa. Se ei toiminut aina kun mä oon halunnut. Mä tarvitsen ne tikkaa, kun mulla on suuria suunnitelmia niiden varrella. Mitä? Mitähän mä näillä teen? Tippuksä? Ei. Siitä ole hyvä. Boudalasi, sinua ei kaipaa ketään. Just trying to goad his opponent into making a mistake here. Vittu se mies kerää itseänsä tuolla. These no DQ matches are so dangerous. Nyt ihan oikeesti. Hui! Ei mitä se nyt teki tommosia ihme turhia liikkeitä tää mies. Kyllä sledgehammerikin käy. Mutta älkää potkasko taas niitä fucking tikkaita pois. Ja pöllii tosta superisku ja siis järki menee ihan oikeesti. If that doesn't do it, then what will? Here we go. The officials counting again. Will it be for the last time? Oh! With a 180, Bo Dallas, the reversal. And he hits a kick. What impact. Oh, ja sieltä vielä signature. Look at this. Could it be? Hitsi on ollut raaka matsi, ei ihan oikeesti. Siis tää on ollut nyt niinku... On mennyt pöydästä läpi ja on hakattu ja tulee verta ja... Jos tiedät mikä on sulle parhaaksi, niin pysy siellä. Kato. Ei jaksanut enää. Vitsi, mä olisin halunnut lopettaa ton matsin siihen, kun olis noin tikapuiden päällä tehnyt Twist of Fate. Morjens, se olisi ollut niin hieno. Siellä kunnon smug ilme äsken oli päällänsä, kun siellä laskettiin kymppiin. Joo, se on siinä. Ei enää. Bo Dallas ei enää jaksanut. Kyllä sitä miestä oli murjattukin niin paljon. En syytä. Pieni kunnioitus miestä kohtaan sentäs. Mutta ensimmäinen Child Defense. Ja kotona se on. Missä mun pyö on? Antakaa se. Tänne. Katsokaa, se on kunnon yes movement. Kaikki heiluttaa aivan onnessa. Hyvän näköistä, hyvän näköistä. Siinä on mestari. Antaamuksellinen huuto loppuun. Täällä, siis kun mielessä oli sellainen 1000 miljoonaa erilaista tapaa mäiskiä poudallisia turpaan. Se on aika hienoja oikein, mitä näkee näissä, varsinkin WrestleManiassa, jos muistatte, kun oli Hardy Boys ja sitten oli Dudley Boys ja sitten oli Edge and Christian. Ja niiden ladder matchit, ne oli ihan uskomattomia. Ne oli, eihän niistä pystynyt kukaan enää vetämään paremmin. Ne oli. Ja sitten kun siitä oli dokumentti, kun ne puhui itsekin siitä, että kun ei pysty enää vetämään kovempaa, se oli vähän. Jaha, edelleen jatkuu rivalry Bo Dallasin kanssa. Se oli ilmeisesti näitä 12 viikon superihmeitä. Bo Dallas ei edelleenkään anna tätä niin kuin, mulle anteeksi, että se hävisi vieläkin. Mutta mun mielestä Bo Dallas saisi ansaita tämän paikkansa uudestaan, koska se on nyt hävinnyt. Olen vähän pienellä cheatilläkin voittanut tuossa välissä matseja, mutta silti yhden.
Niin, ja siitä pitikin puhua, että kun submissioni voitto tähän, kun jos sä oot mitenkään punaisella tai jotenkin, niin jos kone tekee sulle submission holdi, niin ei mitään toivoa. Siis se on aivan sairasta. Mäkin olin siinä, mä tulin, että ei mulla olisi mitään niin rämpäämällä, siis 1000 miljoonaa kertaa saa hakata X:ää sekunnissa, että saa, sulla olisi mitään järkeä siinä. Mutta siis mä vaan toivon, että pääsis köysiin, mutta kun eihän siinä päässyt mihinkään. Mutta ei keskitytä siihen, keskitytään nykyiseen matsiin, ja sieltä tulee Curtis Axel. Jaha, saa nähdä miten Kurtiksella lähtee. Lähteekö ollenkaan vai tuleeko jopa yllätysvoitto niin sanotusti. Niitä on tullut nyt vähän liian turhan paljonkin. Mutta tää lähti ihan normaalisti, niin mä epäilen, että tää menee ihan hyvin. Mutta Bo Dallaksesta ei kuulu mitään tällä hetkellä. Eikö, onko jätkä häpeämässä kotona vai onko tuolla backstageillä muhimassa uutta suunnitelmaansa, koska senpä tiedä, että se saatana limanuljaska koittaa keksiä jotain mun päämenoksi. Mutta Last Man Standing, en tiedä kenen idea oli, mutta se ei ollut oikein Bo Dallasin matsi kyllä. Se ei palvellut sen asiaa. Se oli vähän niinku tän matsi. Oho, menipäs mies vino. Menipäs mies vino, mutta ei se mitään. Oho. Jaha, mikäs sieltä tulee? Osaka Street Cutter! Boom! Siinä on hieno liike, mä tykkään tästä, tossa on niinku kaikkea. Eihän se nyt vie siihen tipu. Slap! Mitähän mä suunnittelin tällä? Jotain hienoa ilmeisesti. Kokeillaan uutta. Mä en oo kyllä top ropeilla, mutta ei se mitään Michael Cole, joskus ihmiset tekee virheitä. Ei edelleenkään, siis niin paljon kipua aiheuttaa tää epäonnistuminen. Bum, oo, toi on saanut niin pataansa. Ja siis, ei kun counterataan. Ei mitään häpyä koneella. Antaisi edes niinku, kun on koko matsin ottanut selkäänsä, niin edes signature ja superiskun sais vaan tehdä. Sillä ei ihan rauhassa. Kyllä mä saan ne counterata. Ei, sen on niin iso juttu, mutta en mä tämmöstä siedä. Tuus tänne poika, mä kerron sulle, että mitä tää tolppa tekee, kun sillä oli hyvä pään tohon noin. Se sattuu. Nyt kuule, ollaan täällä Tuomi. Näytetään kuinka lanne toimii ja kuinka hiukset pistetään hienosti limalla taakse, ei muuta kuin turpaan. Siihen tippu Bo Dallaskin, siihen tippu sinäkin. Kuuri näin. Kunnon fanitusti tonne. Fan service. That's what I do. Onpas tiukkaa. Onpas tiukkaa. Tuu sano. Ei jumalauta, hei. Mä koitin yllätys Twist of Fatea tohon. Mitä tekee Curtis Axel? Pölli uudestaan. Kaikki superiskut. No äskeistä signatureja laskematta, mutta ihan oikeesti niinku. Mitä finiseriä en oo kyllä tehnyt vielä. Menee järki taas. Aivan perseestä. No onneksi tän superiskun uudelleen saaminen ei oo mikään hirveä työ enää. Vähän nopeutuu tässä aina. Mutta sitä se osoittaa, että Curtiskin niinku yrittää. Se ei vaan muuten oikein vedä sillai kovaa. Tuu tänne kehään, tuu sanoo. Oi, jaha, Curtis sanoo. No ei mitään, lähdetään pois, kato. Ei ring-veteraani tämmösiä. Sinne vaan. Sinne vaan.
Musta nyt on paha tunne. Mä en tiedä minkä takia mulla on semmoinen tunne, että kohta sattuu jotenkin pahasti. Oi, hyvältä näytä. Oi, mikä yllätys siellä! Surprise victory! Mä en oo kauhean montaa matsia muuten voittanut mun ihan normi finisherillä. En Switchin Music, tai anteeksi, Superkickillä, enkä Twist of Fate. Mutta, siis nää mun Last Man Standing voitto, mun ihme yleisön huudatus Mount Punch tekniikalla, ja sitten tällä fucking Somersault Power Bombilla, niin jaha, ei, ja sieltä Munakeisari saapuu. Se on mun vyö. Vittu, loppu sitten välittömästi. Luuleks sä, että sä tuut tolleen vaan niin heiluttelemaan tota saatanan lannettas tänne näin ja lyömään taas tommosen selkään. Siis arvostus nollassa. Viha vain nousee taas. Voin kertoa, jos seuraavan matsin Poudilas tulee, niin on ihan sama sitten mikä matsi on, niin terästuoli kapsahtaa naamaan niin kovaa. Money in the Bank, aivan sama. Oi, Randy Ortoni voitti siellä. Triple H puolustaa. Mua kiinnostaa vaan kuka voittaa Money in the Bankin. Undertaker. Oh, se olisi niin hieno, kun se olisi siellä mestarina sit kun yletään tonne ylempiin sarjoihin. Wednesday Night NXT jälleen kerran. Ja antakaa mulle se helvetin. Kato! Mulla ei ole matsia tällä viikolla. Bo Dallas ja Curtis Axel on siellä. Okei, mielenkiintoista. Mitähän siellä niin kuin tapahtuu? Pitäisikö mennä kattoo, miten tämä matsi suttaantuu? Pärjääkö Bo Dallas? Mennään kattoo, mitä tapahtuu. Mua vähän kiinnostaa. Mä en siis pelaa tätä matsia. Mä haluan vaan nähdä tämän. Koska meillä on kuitenkin rivalry. Tässä tämä kaikki kuuluu tähän hommaan. Joten Bo Dallas vastaan Curtis Axel. Miten käy? Voi olla, että mulla ei kiinnosta katsoa tätä ihan sellainen normaalimatsina, niin mä pistän sen fastille, niin nähdään sitten ainakin lopputulos, että kumpi voittaa. Että sehän on reilua kuitenkin. Sieltä saapuu Curtis Axel. Mä en voi, siis mun mielestä ikinä samassa lauseessa ei ollut, että number one contenderi Curtis Axel, niin bleh. Se mies ei ole löytänyt mitään. Kato! Minä! Oho! Terve meno vaan! Sullekin Bo Dallas. Saanko mä olla minä? En saa olla minä. Aivan perseestä. Noin mitä, pistetään tosta fasti ja katsellaan, että voittaako Curtis. Minä en siis pelaa mitään nyt tällä hetkellä. Sanokaa mulla, mikä on Curtis Axelin superisku. Mä en nyt yhtäkkiä tälleen niinku muista. Ei mitään käsitystä. Kertoo vähän miehen karismasta. Ja lava persoonasta. Siis mä voisin fanittaakin Curtis Axelia ihan saman tien, jos se tekisi sille sen tukallensa jotain. Se on aivan naurettavan ruma. Jaha, sieltä. Pikkasen hieno neckbreakeri. Ja aivan siis mosavirhe. Jälleen kerran köysissä kiinni selättää. Mitä tekee mies? Feilaa. Nyt sitten he jotain superiskua siihen. Toi näytti hienolta. Se on siinä. Ohohohoi. Mun hyökkäys aiheuttaa Bo Dallasin häviön. Siis tää oli hieno voitto Curtis Axelille. Tähän nostaa sitä pisteitä ihan siis reippaasti. Onneksi olkoon, olen ylpeä Curtis Axelista. Noin vain. Oi vitsi, jos mä saisin, niin mä menisin nyt juokseen tonne noin NS onnitteleen Curtisia kättelee ja sit Switching Music vaan siihen vittu naamaan. Super kick. Miks mä sanon koko ajan Switching Music? Se ei ole. Tällä hetkellä muista pelivideoista tuttu Sämpytaaki, eli Sami, on käärmeissään, koska hän on suuri Shawn Michaels fani ja ei halua, että siitä mollataan mitenkään. Ei mitenkään. Joten annetaan Samille rauha ja sanotaan, että tuo on vain superkick.
Ja jälleen Wednesday Night NXT, ja päästäänkö tällä kertaa matsiin? Oho, Bo Dallasi, kaksi matsia. Reiskaa vastaan, Extreme Rules-matsi ottaa häviön, ja mestaria vastaan samana päivänä. Mahtaakohan mies kestää? No, ilmeisesti ihan täysillä heloilla, eli siellä on hyvä takahuoneen medikki. Siellä on huutanut Bo Dallasi, medic! Ja vain sieltä tulee mies valkoisissa punainen risti pöksyissä, ja se oli, ei hätää, Bo Dallas taputtelee naamaa, ja kaveri on ihan verissä siinä, ja nastoja, ja fucking mitä kaikkea Extreme Rules matsissa on siellä, se on käsi irti. Ei mitään, hei, sulle seuraavaksi matsi siihen tuota mestaria vastaan, että good luck. Toinen sä ei sana. Hei, nyt kato, kun se on periaatteessa hävinnyt yhden matsin tänään, niin jos ottais taas semmoisen pienen heel turnin ja hakis tosiaan sen aseen ja mäiskäsis sitä ennen takeoveria naamaa, mutta hei, kato, kukas jumalauta, liha, sinne, turpaan, heti meininkiä, oikein. Bo Dallas has proven that he can be a real force here in WWE. Yeah, and he's also proven to have absolutely no self-awareness. What a reversal! Now back to the ring. Whoa, he's measuring. Huomasitteko, mikä aloitussetit meinaa? Molemmilla signatureita, molemmat shaisena aivan paskana ja... Mä aion yllättää nyt Bo Dallasin tämmöisellä räväkällä alulla. Mä haluan tonne yläköydelle. Juurikin näin. Mikä sä tulee? BOOM! Jumalauta, mikä twist of fate. Hei, morjens, ihan oikeesti. Ohoho, mikä voitto! Oh shit, hei siis. Olkaa hyvä, olkaa hyvä. Pikkasen hieno matsi, hei. Huomasitteko, mikä twist of fate, standing cutter sieltä ilmasta. Dallasi aivan sekasin, mitä tapahtui. Näin se käy, kun osaa kato hommat. Mr. Amazing, Dicky Strong. Oi vitsi. On vähän... Ilmeisään se on varmaan Dallasi, että anteeksi, mutta mitä äsken tapahtui. Ja siellä on muuten ensi viikolla NXT TakeOver. Ehkä. Tai sitten tällä viikolla.